Tällä videolla kerron tutkimusetiikasta ja tietosuojasta opinnäytetyössä. Yhteisistä pelisäännöistä on hyvä aina sopia ennen opinnäytetyön aloittamista. Tämä koskee myös aineistoja. Opinnäytetyön sopimus tehdään opinnäytetyön tekijän tai tekijöiden ja ammattikorkeakoulun sekä toimeksiantajan välillä, jos sellainen on. Toimeksiantaja voi olla esimerkiksi yritys. Aineistojen osalta sopimuksessa sovitaan muun muassa tausta -aineistosta, eli siitä aineistoista, joka on tuotettu ennen opinäytetyötä ja jonka omistaja saattaa olla esimerkiksi opiskelija, yritys tai ammattikorkeakoulu. Tausta-aineiston omistaja voi antaa käyttöoikeuksia aineistoinsa muille sopimuksen osapuolille. Tausta-aineistoa voisi olla esimerkiksi yrityksen aikaisemmin tuottama liiketoimintadata, jonka opiskelija saa yritykseltä käyttöönsä opinäytetyötä varten. Syntyvän tutkimusdatan ja tulosten omistus- ja käyttöoikeuksista. Pääsääntöisesti opinnäytetyön tekijä omistaa opinnäytetyötä varten tuottamansa datan, mutta sopimuksessa voidaan sopia myös toisin. Aineiston omistaja voi myös luovuttaa käyttöoikeuksia aineistoon muille osapuolille. Esimerkiksi opiskelija voi luovuttaa yritykselle tai ammattikorkeakoululle käyttöoikeuksia tuottamaansa aineistoon. Tärkeää on, että aineiston ja tulosten omistajuudesta ja käyttöoikeuksista on sovittu, jotta niistä ei synny myöhemmin epäselvyyksiä. Tähän voi liittyä myös korvauksia ja keksintöpalkkioita. Jotkin aineistot voivat olla myös salassa pidettäviä tai luottamuksellisia, esimerkiksi jos ne sisältävät liikesalaisuuksia. Sopimuksessa voidaan määritellä, mitkä aineistot tai aineiston osat ovat salassa pidettäviä ja milloin ne tulee tuhota. Kiinnostus avoimeen tutkimukseen ja TKI-toimintaan kasvaa koko ajan. Jos opinnäytetyön tekijällä on toiveena avata opinnäytetyössä tuottamansa aineisto, julkisesti muiden saataville, siitä on hyvä sopia opinnäytettyä sopimuksessa myöhempien ristiriitojen välttämiseksi. Kuulet lisää aineistojen avoimuudesta videosarjamme myöhemmässä osassa. Tutkimusetiikka on tärkeä osa aineiston hallintaa, oli tutkimuskohteena ihmisiä tai ei, ja se koskee myös opinnäytetöitä. Tutkimusetiikan yleisten periaatteiden mukaisesti tutkijan tulee kunnioittaa tutkittavien henkilöiden ihmisarvoa ja itsemääräämisoikeutta kunnioittaa aineellista ja aineetonta kulttuuriperintöä sekä luonnon monimuotoisuutta, sekä toteuttaa tutkimuksensa niin, ettei sitä aiheudu tutkittaville ihmisille, yhteisöille tai muille tutkimuskohteille merkittäviä riskejä, vahinkoja tai haittoja. Tutkimuseettisiä kysymyksiä pohditaan myös aineistonhallintasuunnitelmassa, jota voi käyttää riskienharvioinnin ja hallinnan apuna. Aineistonhallintaan vaikuttaa se, onko opinnäytettyön tutkimuskohteena ihminen, jolloin tulee huomioida myös ihmiseen kohdistuvan tutkimuksen eettiset ohjeet. Vaikka tutkimuskohteena ei olisi ihminen, opinnäytetyöhön saattaa liittyä myös muita eettisiä kysymyksiä, joita suunnitelmassa tulisi pohtia. Metropolia on sitoutunut muiden suomalaisten korkeakoulujen tavoin hyvään tieteelliseen käytäntöön, jota noudatamme TKI-toiminnassa, opetuksessa ja ohjauksessa. Hyvä tieteellinen käytäntö koskee myös opinnäytetöitä. Pidä huolta, että olet tutustunut hyvään tieteelliseen käytäntöön ennen opinnäytetyön aloittamista. Kun opinnäytetyön tutkimuskohteena on ihminen, pohdittavana on muutamia asioita. Ensimmäinen on se, tarvitaanko eettistä ennakkoarviointia. Sen tarkoituksena on varmistaa, ettei tutkittavia vahingoiteta eikä heille aiheudu tutkimuksesta haittaa. Huomaa myös, että esimerkiksi lääketieteellistä tutkimusta koskee oma lainsäädäntönsä varmista eettisen ennakkoarvioinnin tarve metropolian ohjeista opiskelija hakee eettistä ennakkoarviointia yhdessä ohjaajansa kanssa ennen aineistonkerun aloitusta jos tutkittavat ovat jonkin organisaation edustajia tai jäseniä organisaatiolta tulee pyytää tutkimuslupaa tutkimuksen toteuttamiseen jos opinnäytetyössä kerätään henkilötietoja sinun tulee myös huomioida tietosuojaa koskeva lainsäädäntö Henkilötietojen keräämiseen ja käsittelyyn tarvitsee aina käsittelyperusteen, joka on opinnäytetöissä yleensä tutkittavan antama suostumus. Vain tutkimuksen kannalta välttämättömiä henkilötietoja saa kerätä, ei siis vain varmuuden vuoksi. Henkilötietojen kerääminen, säilyttäminen, käsittely ja tuhoaminen on suunniteltava etukäteen ja kuvattava nämä selkeästi ja ymmärrettävällä tavalla tietosuojaselosteessa. DEPIA eli tietosuojaa koskeva vaikutusten arviointi voi olla tarpeen, jos henkilötietojen käsittelyyn liittyy merkittäviä tietosuojariskejä tutkittavan kannalta. Näin voi olla esimerkiksi, jos aineisto sisältää arkaluontoisia henkilötietoja, kuten terveystietoja, tai jos tutkimuskohteena on lapsia. Selvitä ennen aineiston keruuta, tarvitaanko DEPIA. Lisätietoa löydät Metropolian opinnäytetyötä koskevista tietosuojaohjeista. Keskeinen eettinen periaate on myös se, että tutkittavan osallistuminen on vapaaehtoista. Tästä syystä tutkittavalle tulee kertoa selkeästi ja ymmärrettävästi tutkimuksen tarkoituksesta, sen tekijöistä, siihen osallistuville mahdollisesti kohdistuvista riskeistä tai haitoista, osallistumisen ja tietojen antamisen vapaaehtoisuudesta sekä muista tutkimukseen liittyvistä asioista. Metropolian intrasta löydät tutkittavan informoitiin mallipohjan. Se sisältää myös tietosuojaselosteen. Kun tutkittava on ymmärtänyt, mistä tutkimuksessa on kyse, hän voi antaa tietoon perustuvan suostumuksensa osallistumiseen ja henkilötietojensa käsittelyyn. Metropolian intrasta löytyy myös kirjallisen suostumuksen antamiseen tarkoitettu lomakepohja.